No niin, nytpä Jooni sitä kertoo pienen tarinan. Tuossa naapurikunnassa on semmoinen tanssilava, kuin Pyhäselamen suurlava. Meikäläinen kun nyt on tässä sattunut tuota tanssia harrastamaan jo pitemmän aikaa, niin se lava on käynyt tutuksi. Tästä nyt jo aikaa. Tästä sattumuksesta, mutta tuota, siellä on tiistaisin naisten tanssit. Jotkut sanoo mantamyrskyksi, varsin niin tuossa ennen korona-aikoa, niin naiset on sen verran intopäällä hakemaan, että ne ei taho malttoa odottaa, että kappale loppuu ja miehet pääsis takaisin riviin ja sitten haettaisiin kaikessa raahassa, vaan se on vähän semmoista lennosta kiinni touhua ollut. Nyt koronan jälkeen tietysti meno on pikkusen rauhoittunut. Mutta tuota, olin siellä tanssimassa ja sinnehän sattui sitten yksi tuttu nainen. Vanhempi leidi, meillä nyt sitä ikäeroa oli ihan jonkun verran. Ja sen verran yhteistä historiota, että meidän ensitapaaminen oli jo tätä kertomusiltaa ennen varmaan kymmenkunta vuotta. Tuolta Kanarian saarilta. Silloin joskus järjestettiin aikanaan, tai järjestetään vieläkin semmoista Paile Retro-nimistä tapahtumaa, tämmöistä tanssileiriä, joka on viety tuonne lämpimmin maihin. Ja tuota, siellä satuttiin olemaan yhtä aikaa ja tuota, leiriohjelmaan kuului tämmöiset kuin allaspileet. Ja tuota, Eli uima-altaassa ja altaan reunalla tanssiharjoituksia ja mitäpähän kaikkea ohjelmaa siinä nyt olikaan, siitä nyt on jo sen verran aikaa, että muistikuvat ovat onnellisesti hämärtyneet, mutta tuota, eräs hetki on jäänyt niistä bileistä mieleen ja tuota, se oli semmoinen varmaan niiden bileiden niin kuin loppuohjelman numeroita istuttiin niin kuin altaan reunalla sillä mies, nainen ja tuota, sitten piti antaa tämmöinen niin kuin loppupalauttelu, loppuhieronta, kuka siinä nyt sitten sattui olemaankin ja tuota, siinä oli vasemmalla puolella daami, jonka kanssa oli viimeksi ollut niissä tanssiharjoituksissa ja siltä piti hieroa hartioita ja eihän siinä mitään, sehän tuntuu ihan mukavalta. Ja taas niin kuin minun takana oleva hiero minun hartioita ja sitten piti kääntyä ympäri ja hieroa sen daamin varpaita, joka oli meikäläisen takana ja tämä nainen sattunut silloin olemaan siinä minun takana ja ei sinne mitään ihan niinku käypä sen näköinen emäntä ja se mielikuva nyt siitä tilanteesta oli se, että kun toinen rehottaa siinä altaan reunalla jalat niin sanotusti auki ja tuota, meikäläinen hieroo varpaita ja siinä nyt ei kun toinen on pikinnessä, niin nyt niinku hirveästi enää sitten salattavata ollut. Että tämmönen niinku kaikessa päivänvalossa aika intiimi luonteinen hetki ja no se nyt on tämmösen nuoren pojan mieleen jäänyt se tapahtuma ja niinhän tämä nainen oli sitten tuota
siellä naisten tansseissa. Ei varmaan oltu niinku, on me nyt varmaan siinä jossain välissä nähty, mutta tuota, sehän ampas sitten hakemaan, kun se sieltä meikäläisen näki. Ja tuota, tanssittiin siinä joku peli ja tuota, ja ei muuta kuin palautus riviin ja ilta jatkui ja satuttiin sitten tauolle siellä ulkona vesipiste ja menin juomaan tuota vettä ja se nainen istui siinä pöydässä ja menin sitten siihen istumaan ja haastelemaan ja nainen rupesi sitten kertomaan elämäntilanteesta, että on sinkkuna ja olisi kotona lääniä, mitä pitäisi hoitoa ja ei tahdo itse ennen jaksoa. Että pehtorin paikka olisi auki, heitti niin kuin tällä lailla. Minä sitten siihen ihan niin kuin hupiin mielessä niin kuin heitin, että kyllä kai tästä joutaisi vaikka pehtoriksi. Siis ihan niin kuin vitsinä, mutta tuota, nainen ilmeisesti otti sen vähän enemmän tosissaan kuin minä. Mentiin sitten siitä jatkamaan tanssimista ja seuraavan tanssin aikana huomasin, että mistä tuulee. Rupesi nimittäin toinen käsi tuolta räpsuttelemaan niskavilloja ja hiipimään kuppeita pitkin. Arvasin, että tuota, mistäs nyt tuulee. Että taitaa olla pieni tämmönen, jos sitä nyt esileikiksi voisi sanoa tämmöisellä julkisella paikalla, niin menossa. Ja sitten tuli kohta jo vähän semmoista verbaalisempaa kutsua, että hän on tuolla asuntoautolla liikkeellä, että voitaisiin jossain vaiheessa käydä vähän vaikka yömyssyä ottamassa. No, kyllähän se nyt tietää, että mitä ne aikuisten yömyssyt on. On, en minä nyt ihan niin vihreä poika ennen siinä iässä ollut. Et sen verran isojen poikien tarinoita tullut luettua. Mutta tuota, keksin siinä sitten vähän niinku semmoista tekosyytä, että nyt pitää kyllä käydä vessassa ja ei muuta kuin hipsin siitä vessaan ja huomasin kyllä syrjäsilmällä, että nainen tuli perässä sinne aulaan kahtomaan, että ei Joni poika vaan karkoo mihinkään. Ja tuota, minä sitten vessan pytyille istumaan, että tuota, mitä hittoa minä nyt tiedän. Että se on vähän semmoinen asia, kun menisi raatakauppaan ja näkyy siellä hyvän porakonetarjouksen ja tuota, ei välttämättä tarvitse sitä porakonetta, mutta tuota, tekisi vielä kuitenkin ostoa. Sinkku oli kyllä siihen aikaan, että siinä ei niinku semmoisia rajoitteita ollut, mutta tuota, ei ihan semmoinen niinku satasella ollut se kipinä politiikka, että olisi jalat lähtenyt niin kuin kertalinttuulla alta. Että olisi niin paljon niin sanotusti himottanut. Mutta toisaalta mietiskelin sitten, että itse olen ollut aina aika lailla kaikkiruokainen. Lautasen on syönyt tyhjäksi. Ja tuota, vaikka päiväis alkaa olla jo niillä katkorajoilla, niin sehän ei ole viimeinen käyttöpäivä, vaan se on niin kuin niin sanotusti parasta ennen. Ja toisaalta, jos tämmöisen niin kuin vanhemman leidin kanssa lähtee mielihyvää tuottamaan, niin sehän on vähän niin kuin tämmöistä tykytoimintaa, että tullaan piettyä niin kuin toisen mielenterveydestä huolta ja sehän on niin kuin yhteiskunnallinen teko, jota sitäkin pitää arvostaa. Ja
toisaalta semmoinen vanha sanonta on, että vanha pitää käyttää tarkkaa, että ei sua käyttökelpoista tavarata niin kuin pisteen huaskiin. Niin. Näillä aatoksilla minä sitten ajattelin, että no rohkee rokan syö, että eipähän sinä häpäise kuin itsensä. Jos siinä jotakin komelluksia tulloi. Niinhän myös siitä otettiin suunta mamman asuntoaatulle sisälle ja no oikeastihan siellä oli sitten kyllä niin kuin ainakin alakajaisiksi yömyssyä tarjolla ja aika pitkän semmoisen näkyy itselleen kuvatava ja siirryttiin sitten siitä niin kuin läheisempiin tunnelmiin ja meikäläinen sitten nuorempana ja viisaampana ajatteli, että pitäähän meidän varmuusvälineet huomioon ja leidillä ei niitä nyt sitten ollut mukana, vaan minä muistelin, että mulla on niitä aatossa ja ei muuta kuin kengät jalakkaan ja aatolle ja niinhän ne sieltä jonkun ajan päästä löytyikin ja semmoisella pienellä puoliravilla takaisin ja aikaisin asunto-aaton oven, niin kuulin jo ovelle, että eipä taida ennen taida kiirettä pitteen, että kuului sen verran hyvä kuorsaus ovelle asti. Niinhän se oli mamma siellä petillä selällään ja katto tärisi. Minä ajattelin, että no eihän taida raskia ennen herätteen. Ja peittelin sen siitä ja ei muuta kuin niin hyvinneen, iloinneen, ehkä nyt niin kuin promillen koko sinne pettymyksinne sitten kotimatkalle. Ja ei ole nyt sitten kuulunut jälkikäteen. Ei hänellä varmaan niin kuin minun yhteystietoja ollut eikä minulla häneen, mutta tarinan opetus seikkailevalle nuorelle miehelle voi sattua kaikenlaista. Pitää varautua vaikkapa ehjillä alushousuilla, kun ei koskaan tiedä, että mitä tapahtuu. Tämä nyt vinkiksi niin kuin nuoremmille. Se on moro!